Alexander Graf vaan kaikille Progen ystäville ja tervetuloa Proge-mafian pariin. Minä olen Soolo Blummila ja tänään meillä on lähetysaikaa kokonainen tunti, joten ehdimme kuunnella peräti 2 kokonaista biisiä normaalin 1 puolikkaan sijasta. Mutta ennen Steve Hillitsin miksolyydisiä skaaloja meillä on täällä studiovieras. Eli tervetuloa suoraan Nivalasta Helena Takalo Project-yhtyeen soolo-mellotronisti ja kakkosbasisti Haunia Myöntäjä ja 2-kaula-kitaristi Mihari Korolanteri. Joo, kumma vaan kaikille. Ei muuta kuin hokus pokus vaan, hyvät kuuntelijat. Niin, 5-vuotias Helena Takalo Project on juuri julkaissut ensimmäisen esikoislevynsä. Levyn nimi on enteellisesti Innsbruck 76. Naishiihto taitaa olla teille kova juttu. Joo, naishiihdossa on koko elämä. Joo, siinä on niinku kaikki. Siinä on ylämäkiä, alamäkiä ja tasamaata. Joo, niin kuin meidän musiikissakin. Aivan, totta tosiaan. Mutta miksi juuri Helena Takalo? No, mulle Helena Takalo on kova juttu sen takia, että mä opin lapsena soittamaan Helenan hiihtosuorituksia katsellessa. Niin mäkin. Niin kuin että kun Helena nousee ylämäkiä, niin se menee tilu, lilu, tilu, lilu, tilu, lilu. Ja sit kun Helena painaa alamäkiä, niin se menee, että tilu, lilu, tilu, lilu, tilu, lilu. Just. Ja sit kun se on maali suoralla, niin se menee niin kuin, että Hyvä esimerkki tästä on varmaan teidän levynne kakkosbiisi, joka samalla päättää koko levyn. Kappaleen nimi on Naisten 5 kilometriä. Kuunnellaanpa. Ja sinne jää Helena Takalo-projektin kappale Naisten 5 kilometriä. Joo. Ja sehän kertoo tuosta mainitusta hiihdosta, vai mitä Haunia Myöntäjä ja Mihari Korolanteri? Joo, kyllä. Se perustuu tuohon nimenomaiseen Innsbruckin hiihtoon ja me ollaan sitten suodatettu se meidän taiteellisen vision lävitte. Ja me ollaan tehty aika tarkkaa työtä. Esimerkiksi tämän biisin kesto on sama kuin Helenan maaliintuloaika.
15 minuuttia, 48 sekuntia, 69 sadasosaa. Joo, ja sitten noita väliaikahuutoja huutelemaan me saatiin Helenan valmentaja, itse Immo Kuutsa. Ja tuosta musiikkinäytteestä äsken huomasi, että te olette tehneet tarkkaa työtä instrumenttiosuuksissakin. Kyllä ollaan. Toi intron kitarasoolo nauhoitettiin niin, että ensin mä soitin sen nauhalle takaperin. Ja sitten se nauha soitettiin takaperin ja siitä mä opettelin sen soolon etuperin. Ja sitten lopullisella versiolla mä alan sen soolon keskeltä kumpaankin suuntaan. Aivan. Ja huolellisuus näkyy myös levyn formaatissa. Tämähän ei ole tavanomainen CD-levy. Juu, ei. Tämä on Helenan hengessä lasikuitulevy ja tässä keskellä ei ole reikä, vaan tässä on ura eli olas. Aivan. Ja Helena Takalo-projektillahan on tänään levyn julkistamiskeikka Nivalan Järvikylän Aittoperällä. Kyllä. Helenan synnyinsijoilla. Onko luvassa jotain spesiaalia? No, me heitetään meidän normaali 4 kertaa 5 kilometrin keikka, että hiihdetään ja soitetaan samaan aikaan. Joo, Paavo Noponen tulee selostamaan ja Rolf Haikkola tulee tarjoilemaan mustikkasoppaa. Jos meidän hiilihydraattitankkaus onnistuu, niin mä uskon, että me pystytään tekemään parhaamme. Joo, ja jos voitelu onnistuu eikä keli muutu liikaa, niin kultaa tulee. Hyvä, mainiota. Kiitoksia Helena Takalo-projekt. Ole hyvä. Ja tässä oli Proge Mafia tällä kertaa. Ensi kerralla Jukka Tolonen ja Pekka Rekhardt väittelevät siitä, onko mahdollista soittaa kitaraa silmät auki.